Tervetuloa kyytiin. Ollaan menossa Helsingistä Tampereen kautta tai Pirkkalan kautta Kuruun. Tämmönen vähän erikoisempi matka. Otetaan peräkärry Pirkkalassa, käydään Kurussa peräkärryn kanssa ja sitten taas Pirkkalassa peräkärry pois. Haetaan vähän perinneauton vanhoja varaosia. Ollaan nyt tässä Toijalan kohdalla. Tuosta näkyy toi matka Pirkkalaan vielä vähän jäljellä. Ja nyt ollaan tultu 160 kilsaa moottoritiellä. 29 on toi kulutus. Ja range ja noin puolet jäljellä. Meillä on nyt talvirenkaat alla. On kyllä kitkat. Huomaa hyvin äänimaisemasta, ettei vähän tuli hiljaisempi taas. Ja etenkin semmoset matalat äänet loistaa nyt poissaololtaan. Ja keli on hyvä, no +6 astetta, eli on kylmä, eli kulutus nousee, kun autoa lämmitetään, ja kulutus nousee, koska ilma on tiheämpää, eli ilmanvastus kasvaa, kun on näin viileetä. Ja on vielä kesärajoitukset voimassa, eli tässä sitten ajellaan ihan rajoitusten mukaan. Ei ole vielä ladattu kertaakaan, ladataan varmaan tuossa Pirkkalassa vähän suurteholaturilla. Ja mielenkiintoista tietenkin nähdä, että mikä kulutus on peräkärryn kanssa. Tämä en ole kauhean pitkää matkaa ajanut peräkärryllä, että mä otan siitä sitten erillisen kulutusmittauksen. Ja kelistä vielä sen verran, että ei tuule yhtään 1 metri sekunnissa, eli voisi sanoa Paavo Väyrysen tavoin, tai Paavo Väyrystä mukaillen, että ei ole myötä eikä vastatuulta, vaan pikemminkin päinvastoin. Mut näin, palataan asiaan kohta. Pieni tarkennus keliin. Heti kun videon lopetti, niin keli vähän muuttui sateisemmaksi. Tulee tämmöistä tihkua. Ei onneksi ihan täyttä vesisadetta, mutta on kuitenkin vettä tiellä ja ilmassa myös 6 astetta tällä hetkellä näyttää toi auton mittari. No niin, kärry on perässä ja tänne tultiin siis vähän yli 200 kilsaa. Ja tommonen kulutus, lämpötilat, vielä jäi vähän yli 100 kilsaa, eli tommonen myöhäissyksyn kesänopeusrajoituksella moottoritierange on 300 kilometriä tällä, ehkä vähän alle, mutta nyt on, koska ei koko matka ollut ihan täyttä moottoritietä, nyt on kärry perässä, voidaan käydä katsomassa millainen, ja nollataan tässä sit kulutusmittarit ja katsotaan, minkälainen on sitten edestakainen reissu tuonne Kuruun ja takaisin sen kärryn kanssa. Eli tämmönen kärry. Tää on nyt aika isohko kuomukärry kuitenkin. Mä voin laittaa vaikka kuvan vielä sitten tuohon, jos vertaa tuohon. Miltä auto näyttää, niin tulee kuomu vähän yli auton korkeuden ja leveys nyt on kuitenkin about samaa tai vähän kapeampi. Mut kohta nähdään, millainen kulutus sitten on edestakaisin. Tultiin tähän Richardsin laturille Mäkkärille Pirkkalassa. Ladataan jonkun verran nytten tonne bufferia, että pystyy käymään siellä Kurussa kärryn kanssa, kun ei nyt yhtään tiedä, mikä se kulutus on siellä kärryn kanssa. Et tässä nyt näkee, keli on +6,5, auto oli tuossa parkissa jonkun aikaa, niin et kun ei ole lämmitystä ja tulee lataamaan, niin tämmöisellä se teholla aloittelee ja sitten se pikkuhiljaa nousee, kun akkua lämmitetään. Mutta tässä nyt ei ole mikään kiire meillä muutenkaan, niin tää on ihan sopiva nopeus ottaa jonkun verran. Mä voin laittaa ne kuluttaa tohon sitten kuvana mukaan. Mutta seuraavaksi sitten lähdetään kärrynvetopuuhiin. Nyt on paluumatka kärryn kanssa. Ollaan tultu kärryn kanssa siis toi 75 kilsaa ja 32,4 on kulutus. 7,5 astetta tällä hetkellä ulkona ja tommonen lievästi
kostee tienpinta. Ei kyllä tuule yhtään, et se... Tuo näkyy tommonen pieni yksityiskohta, että auto osaa varoittaa, kun kärry on perässä, että olisi 80 nopeusrajoitus, mutta sehän koskee sitten jarrullisia. Mut katsotaan vielä loppuun asti, että mikä on lopullinen kulutus, mutta varmaan tätä 32, jotain. Tultiin kärryn kanssa perille. 104 kilsaa, 31,6 lopulta kulutus. Eli ei paha. Ajettiin kyllä 85 koko matka, että ei ajettu satasen rajoituksella satasta. Mutta ihan ok kulutus. Mitä itse oot mieltä? Vai onko jotain muuta, mikä kiinnostaisi? Niin voi laittaa kommentteja, niin vastaillaan tai selvitetään. Nyt mennään vähän purkaan kuormaan.